Okei, no hienoa. Joo, terve vaan. Ja mä olen Antti Rajala Helsingin yliopistosta. Kuulun tällaiseen oppimisen sillat tutkimusverkostoon opettajan koulutuslaitoksella, jossa me tutkitaan oppimista sosiokulttuurisen oppimisen tutkimuksen näkökulmasta, joka tarkoittaa siihen, että me ollaan tuotu tämän oppimisen, niin kuin sen, missä se tapahtuu, sen näkökulma, tila ja aika. Tapahtuuko se koulussa vai koulun ulkopuolella vai itse asiassa me käytetään tämmöistä käsitettä kuin kaikkiallinen oppiminen tai oppiminen tapahtuu kaikkialla ja tietysti koulu on merkittävä osa lapsen arjesta ja merkittävä tekijä tämän lapsen oppimisen näkökulmasta, mutta aiemmassa koulututkimuksessa usein ollaan keskitytty vain siihen oppimisen osaan, joka tapahtuu koulussa. Ja me ollaan tässä meidän hankkeissa ja verkostossa kehitetty pedagogiikkoja, joiden avulla pystytään jollain tavalla huomioimaan sitä lasten oppimista myös muualla ja rakentamaan tämmöisiä niin sanottuja oppimisen ekologioita tai pedagogiikkaa, joka huomioi sen lasten oppimisen ekologian, että hänen niin kuin elämästään ja oppimisestaan muodostuisi eheämpiä kokonaisuuksia. Mutta yksi näistä teemoista meillä on osallistava pedagogiikka ja ehkä se liittyy sillä tavalla läheisesti tutkivaan oppimiseen. Että mä puhun tänään tutkivasta oppimisesta ja oppilaiden osallisuudesta siinä. Tutkiva oppiminenhän sinänsä on jo vanha juttu, on Kai Hakkaraisen ja kumppaneiden taholta tuotu Suomeen jo tuossa 90-luvun lopulla. Ja voisi sanoa, että se on jo aika lailla mainstreamia koulumaailmassa ja Otavan opistolla menee kovaa vauhtia eteenpäin. Mutta tämä mun keissi, mistä mä puhun, mä esittelen yhtä tutkimusta, missä mä oon ollut mukana. On peruskoulussa tapahtuvasta tutkivasta oppimisesta. Ja mun pointti ehkä tässä on enemmän tuoda niin kuin ylipäätänsä oli minkälainen tahansa pedagogiikka, ja varsinkin jos ollaan uudistamassa pedagogiikkaa koulussa, niin tätä oppilaan näkökulmaa tähän uudistamisprosessiin ja oppilaiden osallisuutta siinä. Mutta nämä konkreettiset esimerkit on tutkivasta oppimisesta. Nyt ihan lyhyesti pähkinänkuoressa tutkivalla oppimisella tarkoitetaan tämmöistä prosessia, jossa simuloidaan tutkijoiden ja tutkimusryhmien työkäytäntöjä kouluympäristössä. Ja oppilaat osallistuvat siinä tämmöiseen pitkäkestoiseen ja yhteisölliseen tutkimuskysymysten ja selitysten muodostamiseen. Ajatellaan, että tässä tapahtuu sitten erilaista oppimista kuin tiedon siirtoon perustuvassa opetustavassa. Kai Hakkarainen ja kumppanit on puhunut muun muassa tämmöisestä metaforasta oppiminen tiedon luomisena. Mutta usein näissä tutkimuksissa, mitkä liittyy tutkivaan oppimiseen tai varsinkin näissä opettajille tarjotuissa oppaissa, niin olen huomannut, että siitä puhutaan usein aika sellainen yleisellä tasolla. On tällainen vaikka tämä Hakkaraisen ja kumppaneiden malli, jossa on ympyrän kehällä ja tehdään näitä erilaisia vaiheita. Mutta niin kuin Kai Hakkarainen itsekin on sanonut, niin tämä malli ei sellaisenaan useinkaan ole tarkoituskaan toteutuvan käytännössä. Ja on tärkeää tehdä tällaista tutkimusta myös siitä, että minkälaisia käytännön toteutuksia tämmöisellä teoreettisella mallilla on. Ja Hakkarainen ja kumppanit on itse tehnyt tällaista tutkimusta, yrittäen siirtää kanadalaista tämmöistä opetusinnovaatiota Suomeen. Kai on ollessaan väitöskirjaa tehdessään Kanadassa tutustunut Veraiterin ja Skarda-mallien tähän knowledge building -malliin, josta tämä on sitten johdettu tämä suomalainen versio. He kuitenkin kokivat aika haasteelliseksi tämän tutkivan oppimisen käytäntöjen siirtämisen kanadalaisista luokista suomalaiseen kouluun. Raportoinut tässä alla näkyvässä artikkelissa. Ja tässä
on lähdeluettelo lopuksi, ja ymmärtääkseni tulee verkkoon nämä slaidit, niin voitte sieltä käydä katsomassa sitten näitä konkreettisia tutkimuksia. Tässä onnistuneessa kanadalaisessa toteutuksessa keskiössä olivat oppilaiden omat selitykset ja pohdinta. Ja tässä on tietysti niin kuin taustalla se, että tämä opettaja, joka tähän oli ottanut mukaan, oli itse asiassa näiden Berreiterin ja Skarnamallian kouluttama ja hyvin tämmöinen omaa opetustaan kehittävä opettaja. Ja myös ilmeisesti tämä koulukin oli niin kuin aika erityislaatuinen tämmöinen yksityiskoulu, jossa oli ehkä normaalia paremmat resurssit. Mutta sitten tässä oli mukana tässä tutkimuksessa toinen kanadalainen luokka ja suomalainen luokka. Ja siellä niin kuin tämä toteutus ei ole ainakaan sen mallin mukainen, joka tässä tutkivassa oppimisessa niin kuin on taustalla. Pikemminkin huomio kiinnittyy näillä oppilailla ja ehkä opettajallakin niin kuin faktoihin ja kuvailevaan tietoon. Ja on tärkeää ymmärtää, että kun lähdetään lanseeraamaan tämmöistä uutta pedagogiikkaa, että siinä on itse asiassa hyvin suuresta asiasta kysymys oppilaiden ja opettajan näkökulmasta. Puhutaan perustavanlaatuisesta toimintakulttuurin muutoksesta. Ja yksi tämmöinen tutkimus, missä oli just tämmöistä huippuopettaja Changin ja kumppaneiden tutkimus, niin tutkittu, niin huomattiin, että tällaisella itsenäinen Berreiterin ja Skarnamallian kouluttamalla opettajalla, niin näiden tutkivan oppimisen käytäntöjen kehittyminen toimivaan muotoon voi viedä 3 vuotta. Eli on niin kuin hyvä antaa myös itselle ja oppilaille mahdollisuus tai aikaa sille muutokselle, koska se muutos on todella hidas. Ja tässä esityksessä mä haluan nimenomaan ehkä valottaa sitä, että niitä syitä, että mikä siinä toimintakulttuurin muutoksessa oikeastaan on, niin on niin merkittävää, ja ehkä mikä tekee siitä niin hitaan ja haastavan. Ja se tulee tästä teoreettisesta mallista, jonka mä esittelen. Mä tarkastelen nyt tässä esityksessä yhdestä näkökulmasta tämmöistä käytännön toteutusta tutkivasta oppimisesta, nimenomaan oppilaiden osallisuutta, ja sitäkin siitä näkökulmasta, että minkälainen tehtävän tulkinta on. Miten opettaja antaa sen tehtävän? Mä huomasin, että tuossa chatissa oli kiinnitetty huomiota siihen, että on tärkeä se tehtävän suunnittelu, että minkälainen se tehtävä on, että mahdollistaako se vaikka selittämistä tai asioiden pohtimista tai tämmöisten niin kuin miksi-kysymysten muotoilua. Se on hyvin tärkeä näkökulma, on samaa mieltä, mutta samanaikaisesti on tärkeää kiinnittää huomiota, että miten konkreettisesti, kun opettaja antaa sen tehtävän, millä tavalla se annetaan, millä tavalla oppilaat siinä konkreettisessa koulutilanteessa, nämä just konkreetit oppilaat tulkitsevat sen tehtävän. Ja tätä mä oon itse tutkinut ja tässä esitän joitakin näkökulmia tästä aiheesta. Ja tähän tehtävätulkintaan liittyy jo tämmöinen klassinen tutkimustraditio niin kuin 80-90-luvulta. Eli toi ensimmäinen pointsi tuossa slaidilla on Seljöltä ja Wynhamilta. Roger Seljö ja kumppanit tutki tätä koulutehtävän institutionaalisen kontekstin merkitystä. Ja ne oli kiinnostavia ja innovatiivisia nämä koeasetelmat. Annettiin esimerkiksi matematiikan tunnilla oppilaille ratkaistavaksi tehtävä, jossa heidän piti määritellä, että minkälainen postimerkki kuuluu tiettyyn kirjeeseen, kuinka monta postimerkkiä. Ja sitten tässä koeasetelmassa annettiin se sama tehtävä mutta toisille oppilaille, mutta vastaavasti niin kuin samantapaisille oppilaille toisessa tilanteessa, nimittäin tämmöisten sosiaalisten tai sosiaalitieteiden tunnilla tai ehkä suomalaisesti ympäristö- ja luonnontiedon tunnilla. Ja verrattiin sitten näitä kognitiivisia operaatioita, että millä tavalla nämä oppilaat lähti ratkaisemaan sitä tehtävää. Ja huomattiin, että ne tulokset, mihin ne oppilaat tuli ja ne tavat, millä ne ratkaisi, oli täysin erilaisia näissä kahdessa tilanteessa. Et siinä, missä tämä tehtävä annettiin matematiikan tunnilla, oppilaat lähti ikään kuin laskemaan sitä ja lähti katsoa, että mitä lukuja siinä on ja laittaa niitä yhteen. Siinä, missä sitten tässä niin kuin ympäristö- ja luonnontiedon tunnilla, niin he lähti miettimään sitä käytännön kautta, niin kuin aivan toisella tavalla. Ja tästä ja muista vastaavista tutkimuksista. Heillä on muita tutkimuksia muun muassa, missä he on niin kuin tätä tehtävätulkintaa manipuloinut ihan sillä, että missä järjestyksessä koekysymykset esitetään. Tulee mieleen
Jenkeistä yksi tutkimus, missä oli laitettu niin kuin koripalloon liittyvää tehtävää just tämmöisille ehkä tummaihoisille oppilaille, jotka oli niin kuin, tai afrikkalaistaustaisille, jotka oli ehkä sillain, ei pärjännyt niin hyvin koulussa ja oli tämmöisellä, ei ollut niin hyvin resurssoidulla alueilla. Laitettiin koripalloon liittyvät tehtävät toiselle porukalle ensiksi ne soveltavat tehtävät ja sen jälkeen vasta nämä mekaaniset ja toiselle porukalle toisinpäin. Nämä, joille laitettiin ne ekaksi soveltavat tehtävät, niin pärjäsivät huomattavasti paremmin, koska he käyttivät sitä käytännön älyä, mitä heillä oli. Eli ikään kuin se instituutio, missä nämä tehtävät annetaan, niin onko se koulussa sitten, tai mikä, tietysti niin kuin, että mikä se on se konkreetti toimintakulttuuri, mihin oppilaat on tottunut. Ja pitää huomioida, että eri oppitunneilla se on erilainen, ja oppilailla liittyy tiettyjä odotuksia, tiettyjä niin kuin näkökulmia, tiettyjä ikään kuin ajattelutapoja eri oppitunneille, ja just siihen konkreettiseen koulukulttuuriin, ja he tuovat myös kotoaan tällaisia ajatustapoja. Niin se vaikuttaa konkreettisesti siihen, että mitä tehtävää he itse asiassa lähtee ratkaisemaan. Eli toisin sanoen nämä kaksi ensimmäistä lähdettä tuossa Newman ja kumppanit ja Ola Haldenin väitöskirja vuodelta 1982 on lähtenyt tutkimaan sitä, että tätä samaa ilmiötä katsomalla, että minkälaisia tulkintoja oppilaat tekee näistä tehtävistä, nyt ihan kun ne annetaan niin vaikka ryhmälle jossain koululuokassa, niin nämä tehtävät mahdollistavat aina useita erilaisia tulkintoja. Ja että opettajan ja oppilaan tulkinta eivät useinkaan kohtaa. Mutta usein kuitenkin niin kun se oletus on, että oppilas on tulkinut tehtävän oikein, jos hän ei pärjää siinä, niin hän ikään kuin ei hallitse niitä tietoja. Eli toisin sanoen tässä on herkässä tämmöinen väärinkäsitys, että oppilaiden ymmärretään suoriutuvan tehtävästä huonosti, vaikka he itse asiassa tekevät eri tehtävää kuin mitä tutkija-opettaja ajattelee heidän tekevän. Ja yksi tapa lähestyä tätä tehtävätulkintaa on tämmöisen niin kuin toiminnan teorian näkökulmasta, mitä mä teen tässä esityksessä. Ja tässä keskeisenä käsitteenä on toiminnan mieli ja merkitys. Ja tehtävän mieli ja sitä sen kognitiivinen sisältö määräytyy oppilaalle hänen usein tiedostamattomien motiivien perusteella. Ja tässä on tämmöinen omalaatuinen tapa ymmärtää tässä toiminnan teoriassa nämä motiivit ikään kuin toiminnan kohteisiin sitoutuneena. Mä näytän kohta Engströmin tämmöisen tunnetun kolmion mallin tästä, mutta nyt lyhyesti ensiksi. Eli motiivit syntyvät oppilaan koko elämän kontekstissa ja ovat sidoksissa toiminnan kohteisiin yhteiskunnallis-historialliseen todellisuuteen. Eli tässä tämmöinen sosiokulttuurinen toiminnan teorian näkemys ikään kuin ei lähde siitä, että ne asiat on siellä oppilaan mielessä, vaan että ne on ikään kuin siinä oppilaan elämän kokonaisuudessa ja yhteiskunnallisessa todellisuudessa. Ja tavallaan se mielen sisäinen ja mielen ulkoinen on ikään kuin vaan saman asian ilmentymiä. Eli ei puhuta sisäisistä motivaatioista ja ulkoisesta motivaatiosta, vaan ikään kuin se motivaatiolla on aina ulkoinen kohde. Tämä Leontief antaa esimerkin oppilaasta tai opiskelijasta, joka opiskelee tenttiä varten. Ja toinen oppilas, niin tavoitteena on hyvä arvosanan saaminen ja toisella on niin kuin tuleminen vaikka hyväksi lääkäriksi, jos tämä liittyy lääketieteeseen. Niin tästä tulee esille, että heidän toiminnan kohde, eli se mihin he pyrkii, eli pyrkiikö se saamaan sen hyvän arvosanan vai pyrkiikö se niin kuin ikään kuin oppimaan sitä omaa lääkärin uraa varten, niin ikään kuin tämä motiivi muokkaa sen teotoiminnan, sen teon, mitä konkreettisesti tämä opiskelija tekee, eli opiskelee sitä kirjaa, niin täysin erilaiseksi. Jos muistatte, tässä aiemmin esittelin tämän Seljön ja kumppaneiden tutkimuksen tästä eri oppitunneilla annetusta. Eli tavallaan ne operaatiot, se mitä konkreettisesti tehdään, se mitä ehkä yleisesti sanotaan, että oppilas lukee, niin se ikään kuin lukeminen on täysin erilaisesta lukemisesta kysymys näissä kahdessa erilaisessa tilanteessa. Ja Leontief antoi myös kiinnostavan tavan niin kuin tutkia tätä, että jos oppilas on huomaa, että hän on lukemassa kirjaa ja hänelle kerrotaan, että tämä kirja ei tulekaan kokeeseen, niin jos oppilas saman tien laittaa sen kirjan pois, niin se kertoo ehkä tällaisesta ikään kuin näihin arvosanoihin suuntautuneesta motivaatiosta. Ja jos hän jatkaa sitä tai laittaa ikään kuin tällainen vähän harmitellen sen kirjan pois, niin silloin voidaan ajatella, että hänellä on jonkin toisenlainen motiivi tässä. Ja tämä toiminnan kohde
joka ikään kuin yhteisöllisesti määritelty. Että tässä toiminnanteoriassa ajatellaan, että ne kohteet ei ole sinänsä yksilön omia, vaan että ne on semmoisia ikään kuin yhteiskunnassa, kulttuurissa tavoiteltavia asioita, niin kuin kuten vaikka hyvä arvosana tai välttää sitä, että opettaja suuttuu tai että tiedon etsiminen tai tavoittelu, jonkun uran tavoittelu tai näin edelleen. Niin nämä ei ole ikään kuin oppilainen yksin keksimiä, vaan on tämmöisiä kulttuurisia merkityksiä, jotka on olemassa, jotka määrittelee oppimistekojen ja tavoitteiden horisontin. Eli tämä ikään kuin tuo tämmöisen, tämä toiminnan mieli ja merkitys, nämä motiivit, toiminnan kohteet, niin nämä tuo ikään kuin semmoisen ikään kuin, ei ehkä siinä niin kuin välittömästi havaittavan ulottuvuuden, joka jollain tavalla selittää sitä, mitä tapahtuu. Ja usein just tätä ei tiedosteta, että jos katsotaan vaan tekoja, niin se voi näyttäytyä niin kuin järjettömältä joku oppilaan teko, mutta ikään kuin tämä motiivi voi hyvin selittää sen. Ja olennaista on se, että tavallaan on sekä tämä kulttuurinen merkitys, joka syntyy tässä yhteiskunnallisessa todellisuudessa ikään kuin oppilaan ulkopuolella, mutta sitten jokaisen oppilaan niin kuin henkilökohtainen kokemus, hänen oma elämismaailmansa, ei pelkästään ikään kuin subjektiivinen mielen sisältö, vaan hänen positio tässä yhteiskunnassa, hänen konkreettiset elämänsuhteet, hänen tavoitteet, niin edelleen, perheen, niin hän muodostaa myös tämmöisen ikään kuin mielen, henkilökohtaisen osuuden, hänen oman suhteensa näihin merkityksiinsä. Ja silloin puhutaan tästä toiminnan mielestä. Ja sitä just on kiinnostavaa tutkia. Se liittyy näihin niin kuin henkilökohtaisiin motiiveihin. Mutta niin kuin se musta on niin kuin olennainen se ero tähän ikään kuin motivaatio, kognitiiviseen motivaatiotutkimukseen, jossa ajatellaan, että mielen sisällöt on siellä mielen sisällä, mutta todellisuudessa niin kuin tästä näkökulmasta ajatellaan, että ne on ikään kuin siinä, se olennainen ero ei ole sisäisen ja ulkoisen välillä, vaan niin kuin subjektin ja sosiaalisen ryhmän välillä. Ja sekä subjektille että sosiaalisen ryhmälle se tavallaan jakautuu sekä kieleen, mielen sisältöihin, että ikään kuin sen niin kuin subjektin ulkopuolelle olevaan todellisuuteen. Ja tämä, mitä mä tuon tässä mun esityksessä konkreettisesti esille, on kiinnostavia kohtia, jossa tämä toiminnan mieli, eli se henkilökohtainen osuus siitä merkityksestä ja tämä merkitys ei kohtaakaan, niin nämä voi synnyttää konflikteja ja epävarmuutta. Puhutaan jopa, Engström puhuu, niin kuin jopa koulu, että koulu tuottaa vieraantumista, koska oppilaat ei ikään kuin löydä sitä henkilökohtaista mieltä siitä koulun todellisuudesta. Ja tässä on tämä Engströmin malli. Että jos katsotaan, tämä on yhdestä kirjasta valitettavasti nyt englanniksi, niin jos katsotaan tätä oikeanpuolimmasta kolmiota, nähdään siellä subject-kohdalla ihan siellä keskellä oikealla, student, opiskelija. Ja hänen toimintansa suuntautuu, tässä on tämä ikään kuin perinteisen koulun malli. Hänen toimintansa kohde, object, jos lähdette siitä studentista vasemmalle, niin kouluteksti. Ja sitten tässä, mä en nyt en mene tarkemmin tähän toiminnan teoriaan, mutta ikään kuin nämä välineet, millä toimitaan, niin on aivan olennaiset ja muokkaa. Et esimerkiksi tässä edellisessä esityksessä puhuttiin näistä verkkoalustoista, niin se on aivan ikään kuin se toiminta on aivan erilaista, jos toimitaan semmoisen verkkoalustan pohjalta kuin nyt näiden niin kuin esimerkiksi paperin ja kumin ja niin edelleen. Ja sitten on tärkeää, ja tämä niin kuin ikään kuin yläkolmio tuossa, jos katsotaan oikeanpuolimmaista isoa kolmioa, se sisältää tuollaisen pienemmän kolmion subject, object, instruments, niin se muodostaa näiden tekojen tason. Ja ikään kuin se, mikä jää tuonne alle, on semmoinen ikään kuin näkymätön sosiaalinen rakenne. Siihen sisältyy tämä yhteisö, joka tässä tapauksessa tämä luokka, siihen liittyvät säännöt, työnjaot, jotka tulee ikään kuin historiasta. Ne ei välttämättä ole useinkaan edes tiedostettuja niin kuin edes opettajan taholta, vaan toimitaan ikään kuin tämmöisen niin kuin perinteen mukaan. Et jos musta kiinnostava tapa, esimerkiksi mä oon miettinyt niin kuin oppilaiden osallistumista, niin monesti opettajat puhuu siitä, että kuinka paljon joku esimerkiksi viittaa. Et se on jännä, että se on niin kuin joku tämmöinen niin kuin historiallinen kytkös osallistumisen ja viittaamisen välillä. Ja sitä ikään kuin automaattisesti ihminen niin kuin toimii. Mutta se liittyy tämmöisiin niin kuin sääntöihin, pitää viitata. Mutta se ei välttämättä ole niin kuin ehkä tarkoituksenmukaisinta. Mutta että tavallaan niin kuin tämä toiminnanteorian näkökulma tuo ikään kuin näkymättömän esiin. Mikä on se syvä sosiaalinen rakenne, joka siellä taustalla on? Mä palaan tähän vielä vähän myöhemmin. Mutta sitten ehkä jos katsotaan vielä tuota niin kuin vasemmanpuoleista, että oikeanpuoleinen kolmio kuvaa oppimistoimintaa ja vasemmanpuoleinen kuvaa opetustoimintaa. Että siellä on opettaja, jonka toiminnan kohde on myös tämä kouluteksti ja myös toisaalta oppilas itse.
Ja sitten se on ikään kuin osittain jaettu tämän oppilaan kanssa. Eli he molemmat työskentelevät ikään kuin samaa kohdetta kohde, tuottaa näitä koulutekstejä. Ja tässä on taustaa tämmöinen kritiikki, että niin kuin perinteinen koulu, niin siellä opiskellaan ikään kuin koulutekstejä ja tuotetaan uusia koulutekstejä. Ja tulos on, niin kuin nähdään tuossa, niin kuin arvosanoja ja testituloksia. Mutta tässä minusta on myös kiinnostavaa tässä nähdä, että mikä on tämä opettajan yhteisö. Niin, että oppilaalla ja opettajalla on eri yhteisö. Opettajan yhteisö on tämä opettajien huone, rehtori, vanhemmat niin edelleen. Eli tavallaan ikään kuin tämä opettajan toimintajärjestelmä on hyvin erilainen. Eli sitä opettajan toimintaa säätelee se koko koulu. Että usein kun lähdetään tekemään vaikka jotain, ihan henkilökohtaisesti itsekin, niin kun koen, että olen tehnyt omassa luokassa tämmöistä muutostyötä, niin se aiheuttaa ristiriitoja sitten tässä, niin kuin sen opettajan siinä koko toimintajärjestelmässä, eli siinä koko koulun toimintakulttuurissa. Mutta mä en nyt mene tähän sen tarkemmin. Tähän liittyy tämmöinen hyvin laaja ja seikkaperäinen teoria, mutta mennään eteenpäin. Ja vielä viimeinen tämmöinen teoreettinen pointti, ennen kuin mä annan esimerkkejä, niin tässä toiminnanteoriassa ajatellaan, tämä perustuu semmoiseen dialektiseen ajatukseen siitä, että toiminta ei pysy paikallaan. Eli ikään kuin jos, ja tämä on niin kuin esimerkiksi koulumaailmassa kritiikki semmoisikin kuin universalistista teoriaa kohtaan. Esimerkiksi didaktiikassa, niin kuin Hannu Simola on esittänyt kritiikin didaktiikkaa kohtaan, että lähdetään etsiä ikään kuin, että mikä on universaalisti paras tapa opettaa. Niin se on dialektisesta näkökulmasta väärin aseteltu kysymys, koska ikään kuin se kysymys, että mikä on tässä historiallisessa tilanteessa tällä hetkellä ikään kuin se paras tapa toimia ja mikä on se nykyinen tapa toimia. Ja jos lähdetään kehittämään, ikään kuin sen kehityksen tulisi lähteä niistä ongelmista, jotka on siellä paikallisessa käytännössä. Eli tämä on niin kuin kritiikki myös semmoista massa, usein tämmöinen, niin kuin, puhutaan niin kuin koulun kehittämisestä interventioina, kehitetään joku opetuspaketti, joka sitten opettajat soveltaa, niin tämäkin on ikään kuin erilainen ajatus. Eli ei voida ikään kuin massatuotannon näkökulmasta levittää jotain ajatusta johonkin paikalliseen kontekstiin, jossa on ikään kuin ne ihan omat ongelmat ja kehityksen suunnat. Ja tässä niin kuin näkökulmasta tämä niin kuin kehitys etenee sitä kautta, että tämä työyhteisö tai kouluyhteisö löytää tämmöisiä ristiriitoja, siellä taustalla on ristiriitoja siinä toiminnassa, vanha ja uusi kohtaa, ja se ilmenee häiriöinä tässä toiminnassa. Ja näiden ristiriitojen, näitä tutkimalla ja näitä konflikteja ratkaisemalla voidaan saada tietoa toiminnan piilosista kohteista ja motiiveista, ikään kuin tämä syvä rakenne tulee esiin. Ja näitä ei voi suoraan havata, vaan ne ilmenevät näiden häiriöiden kautta. Ja ikään kuin, jos niitä lähdetään ratkaisemaan ja tuottaa uusia tapoja tehdä asioita, niin voidaan puhua tämmöisestä niin kuin ekspansiivisesta oppimisesta, joka tarjoaa mahdollisuuden tähän muutokseen. Mutta se ei suinkaan ole automaattista, että useinkin voidaan ajatella, että se puhutaan regressiosta, että nämä ikään kuin nämä häiriöt, niin ne pyritään ikään kuin vaimentamaan, tai sanotaanko, että helposti joku oppilaan kyseenalaistaminen niin kuin tulkitaan valittamiseksi, jolloin se jää niin kuin ikään kuin käsittelemättä, ja se kehityspotentiaali siinä jää toteutumatta. Okei, tämän raskaan teoriaosuuden jälkeen mä pääsen nyt vihdoin tuohon käytäntöön. Mä esittelen tässä nyt yhden tutkimuksen yhdestä neljäsluokkalaisesta luokasta pääkaupunkiseudulla, jossa mä olin itse opettajana videoiden avulla on tätä tutkinut. Oppilaat on hyvin heterogeenisiä ollut tässä, ihan tämmöinen tavallinen peruskoulu. Ja tämä videoaineisto, mitä mä oon nyt katsonut, on kokonaisen lukukauden kestäneestä tutkivan oppimisen projektista, jonka aiheena olivat suomalaiset villieläimet. Ja tässä tutkimuksessa seurataan yhtä oppilasparia vertaisvuorovaikutussa yhden projektivaiheessa. Ja tähän tutkimukseen valittiin yksi huonosti menestyvä oppilas, jotta voitaisiin tutkia näitä mahdollisia yhteyksiä tehtävätulkinnan ja oppilaiden epäonnistumisen välillä. No, tässä lyhyesti tämmöinen kuvaus näistä 7 tunnista. Ensimmäisellä tunnilla, tämä on siis tämän projektin loppuosasta tämmöinen niin kuin kokonainen jakso. Opettaja antaa tämän jakson aluksi tehtäväksi 4 vaihtoehtoista tutkimuskysymystä, joista oppilaat voi valita. Mutta opettaja perustelee kuitenkin, että nämä tutkimuskysymykset perustuu yhteiseen tutkimussuunnitelmaan, joka on tehty oppilaiden kanssa projektin alussa, jolloin myös oppilaat pääsivät muotoilemaan näitä tutkimuskysymyksiä. Mä vilautan tästä, se näyttää täältä, mä palaan tähän ihan kohta.
Eli tässä oli ajatus, että oppilaat ikään kuin tuotti tutkimuskysymyksiä yhdessä, mitä haluaa tehdä ja näitä pienryhmissä, ja sitten ikään kuin näistä muodostettiin se koko luokan kollektiivinen projekti. Tässä tulee musta hyvin esiin tavallaan tämmöinen dilemma tutkivassa oppimisessa. Et toisaalta niin kuin oppilaiden omia kiinnostuksen kohteita tavoittelemaan, mutta onko siellä sitten luokassa 30 eri vai löytyykö joku yhteinen? Jos lähdetään tavoittelemaan jotain yhteistä, niin miten se rakennetaan lainausmerkeissä se yhteinen niin kuin kiinnostus? Ja sitten on tietysti se, että niin kuin on se opetussuunnitelma, että miten oppilaat löytää just ne kysymykset, jotka on siellä opetussuunnitelmassa. Tämä dilemma ja nämä tämmöiset jännitteet näkyy tässä munkin projektissa todella hyvin. Todella hyvin. Mä en niitä tässä ehkä sen tarkemmin käsittele noiden tulosten yhteydessä, mutta ehkä palaan tähän vielä. Sitten oppilaat sai kyllä mahdollisuuden tehdä omiakin kysymyksiä, mutta he eivät tarttuneet tähän. Ensimmäisellä tunnilla oppilaat kirjaavat ylös ennakkokäsityksiä aiheesta ja tunnin lopussa alkavat etsiä jo tietoa kirjoista. Ja tämä tutkimus jatkuu seuraavilla tunneilla. He etsivät tietoa oppikirjoista ja kirjoista, mitä on kirjahyllyssä ja välillä netistäkin, mutta tässä tietysti kun luokassa on vain yksi tietokone, niin se on rajattua ja yksi tunti viikossa tietokoneen aikailtu luokasta ja tietokoneen luokasta. Ja tuossa 3.12. kolmannella tunnilla nämä tytöt saa tilaisuuden vaihtaa tutkimuskysymystä, kun he on saanut tämän yhden valmiiksi tai keksii uuden kysymyksen. Mutta he päätyvät kuitenkin pitää saman kysymyksen ja alkaa nyt tutkia lintuja siinä, missä he olivat tutkinut nisäkkäitä. Niin tosiaan heidän tutkimuskysymys oli, että miten nisäkkäät huolehtivat poikasistaan. Ja he alkoivat tutkia sitten myös, että miten linnut huolehtivat poikasistaan. Ja sitten tässä 6.–7. tunnilla palapelimetodin avulla, tämmöisen yhteistoiminnallisen metodin avulla jaetaan nämä tulokset koko luokan kesken, ja kukin joutuu opettamaan muille, mitä hänen ryhmänsä on saanut selville. Ja tässä on tosiaan se tutkimussuunnitelma ikään kuin, tässä on niin kuin kiinnostavalla tavalla ehkä näkyy jollain lailla sitä semmoista sekä se opettajan tuoma ikään kuin tieteellinen ajattelu ja oppilaiden semmoinen oma sen hetkinen arkiajattelu, että nämä on ikään kuin oppilaat on ryhmitellyt näitä tutkimuskysymyksiä keskenään ja laittanut luokitellut ja sitten niitä on yhdessä luokiteltu opettajan kanssa koko ryhmän kesken ja päädytty lopulta tähän. Opettajalla oli tässä taustatavoitteen ikään kuin tuoda niitä opetussuunnitelman sisältöjä. Tässä näkyy ikään kuin tämmöinen ekologia, mikä oli silloin nelosluokalla niin kuin opetussuunnitelmassa ihan tämmöiseen evoluutiolajien kehitykseen. Mutta sitten toisaalta, jos katsoo noita valkoisia ympyröitä tuolla, niin siellä on aggressiivisuus, pelottavat tapot, niin se oppilainen kieli näkyy siellä. Tässä ikään kuin elää kaksi kieltä rinnakkain. Pakko sanoa, että tämä ei ollut musta mitenkään hirveän onnistunut. Et mä luulen, että suurin osa oppilaista ikään kuin jossain vaiheessa putosi kärryiltä, että mistä tässä on kysymys. Mikä on niin kuin, mikä on se, mitä tässä oikeastaan niin kuin tehdään? Et pitää muistaa, että tässä on niin kuin kaksi nelosluokkalaisilla aika haasteellista asiaa. Luokittelu on jo sinänsä haasteellinen, ikään kuin yläkäsite ja alakäsite. Tutkimuskysymys on haasteellinen. Eli jos lähdetään luokittelemaan tutkimuskysymyksiä, niin se on todella haasteellinen tehtävä, mihin mä uskon, että ikään kuin vaan tämän ikään kuin pieni osa tästä luokasta niin pystyy seuraamaan. Joillekin tämä tuntuu tämä tutkivan oppimisen niin kuin juttu toteutuvan todella hyvin, ja he nautti tästä, ja tuntuu oppivan paljon, mutta sitten oli mä oon erityisesti fokusoinut näihin ikään kuin huonosti menestyviin lainausmerkeissä oppilaisiin, että mikä siellä on niin kuin taustalla, että onko se tosiaan heidän taidoistaan kysymys vai onko tässä tehtävän tulkinnassa joku, voisiko sieltä löytää niitä syitä. Ja tässä on niitä tuloksia, eli tällainen yhteenveto, että toiminnan mielen ja merkityksen yhteensopimattomuus. Eli näitä oppilaiden oppimisteossa oli pääasiassa kyse niin kuin tämä Engströmin tämä perinteisen koulun kritiikki, eli oppikirjan tekstin tai aikaisempien kokemusten muokkaamisesta uusiksi kouluteksteiksi. Tuossa näette tuon käsite- tai ajatuskartan, varsinaisesti tuo ajatuskartta, minkä he on tehnyt. He muokkasivat aikaisempia kokemuksiaan tuollaiselle kartalle ja tekstiä etsi kirjasta ja kopioi sen käytännössä melkein suoraan sinne. Eli näin ollen teksteistä sinänsä tuli toiminnan varsinaisia kohteita.
sen sijaan voin ajatella, että opettajan puheissa ja ikään kuin näissä pedagogisissa ajattelussa ja tavoitteissa, niin tämä kohteena olisi ollut yhteisöllinen tiedon muodostus, mutta tämä ei toteutunut käytännössä. Eli ikään kuin se oppilainen tälle toiminnalle rakentama mieli oli eri kuin se merkitys, mitä opettaja lähti tavoittelemaan. Ja tämä oikeastaan vastaa aika hyvin sitä niitä tuloksia, mitä Kai Hakkarainen ja kumppanit sai silloin 90-luvulla niin tästä suomalaisesta luokasta. Et oppilaat kiinnosti erityisesti faktat ja tässäkin niin kuin näissä eläimistä. He aina valitsi sen tietyn eläimen, kiinnostava eläimen ilves oli söpö näille tytöille, niin hän halusi saada siitä ehkä tämmöisiä irrallisia faktoja niin kuin selville. Ja sitten ne kirjattiin paperiin, mutta varsinaisesti ne hirveästi sieltä ei semmoista ikään kuin heidän omaa ajattelua ja näiden niin kuin tekstien tulkitsemista löydy tästä aineistosta. Mutta mä lähden niin kuin katsoa, että mistä tämä johtuu. Tämähän on niin kuin jo vanha tulos, mutta ikään kuin näitä prosesseja, että miten he siellä luokassa sitten, kun oikein tarkkaan kuuntelee heidän puheitaan niin kuin opettajana tai tutkijana, niin miten he niin kuin hahmottaa, että mikä tämä tehtävä on ja miten siitä neuvotellaan. Ja tässä on yksi tämmöinen keskeinen tämän tutkimuksen tulos. On ensinnäkin, että jatkuvat häiriöt estävät oppilaita työstämästä tehtävän sisältöjä. Ja jos näette, tuossa on niin kuin keskellä tummimmalla tuossa noissa ympyröissä niin tämmöinen tehtävän tulkinta ja sen tekeminen. Mutta ennen kuin he pääsevät tavallaan siihen itse tehtävän ja sisältöjen tulkintaan ja tekemiseen, niin siellä on niin kuin monenlaisia häiriöitä, jotka ikään kuin on siellä vastassa, niin, jotka ikään kuin estää sitä tai vie heidän ajatustaan harhaan. Ja tämä on niin kuin sillain tärkeä, niin kuin tässä tulee esille just tämä toiminnan teoreettinen näkökulma, että katsotaan sitä todellista niin kuin konkreettista kontekstia, käytännön kontekstia, mikä tietysti kaikille pedagogeille on ehkä jollain lailla itsestäänselvyys, mutta hyvin, hyvin vähän se itse asiassa tutkijoille tuntuu olevan, että ikään kuin operoidaan siellä kognition tasolla ja sitten se ulkoinen maailma ei ole ehkä niin seikkaperäisesti käsitteellistä. Mutta jos mietitään tätä ulomaista tasoa, layer one, ensimmäisen häiriöiden taso koskee oppilainen muita kuin opiskelutoimintoja, jotka ei suoraan liity tähän tehtävään. Eli siellä on ikään kuin, mä uskon, että kaikissa luokissa on niin kuin siellä sivussa ja taustalla piilossa oppilaiden toinen elämä. Että siellä vaihdellaan tarroja ja piirellään pulpettiin ja jutellaan, että kävelläänkö koulun jälkeen yhdessä. Et ikään kuin samanaikaisesti siellä on kaksi elämää. Ja tietysti tämä, niin kuin, kun aletaan niin kuin tästä toisesta maailmasta puhumaan, niin sitten se keskeytyy se varsinaisen tehtävän tekeminen. Tämä on varmaan jokaiselle opettajille tuttu. Mutta täältä niin kuin löytyy myös toisaalta semmoinen niin kuin yksi osa sitä, että he saman aikaan kun he tutkivat näitä kirjoja, niin siellä oli tämmöistä ikään kuin, mä oon miettinyt, että se varmaan niin kuin liittyy jotenkin jollain tavalla niin kuin tämmöiseen sukupuolittuneeseen vertaiskulttuuriin, että tytöt ihasteli näitä eläinten söpöyttä, tai onko toi ilves vaarassa, tai onko karhu pelottava, ja pojat taas sitten niin kuin tuntui fanittavan, että niin kuin vaarallisia asioita, ja niin kuin siistii tuossa väkivaltaa niin edelleen, jolloin se ikään kuin ei liittynyt siihen tehtävän tavoitteisiin, mutta teemallisesti liittyi siihen tehtävään. Mutta jollain lailla jäi kuitenkin erilliseksi. Tämä olisi niin kuin mahdollista, semmoinen tutkija kuin Gutierrez puhuu tämmöisestä kolmannesta tilasta, niin ehkä tällaisen kritiikkinä tälle opettajalle, joka siis olin minä itse silloin, niin tässä pedagogiikassa ei ehkä onnistuttu valjastamaan näitä tämmöisiä tilanteita, sitä oppilaiden kiinnostusta näitä niin kuin sisältöjä kohtaan ikään kuin. Siksi niin kuin pedagogiseksi toiminnaksi. Mutta toinen häiriöiden taso liittyy siihen, nyt jo siihen opiskelutoimintaan itsensä, ja jos te muistatte sen kolmion, minkä mä näytin, niin se on ikään kuin se kolmion alalaita. Mikä on tässä niin kuin koulukäytännössä, koulutoiminnassa semmoinen ikään kuin piilonen syvä rakenne, joka ei ole näkyvissä. Ja sitä voi niin kuin hahmottaa Engströmin mukaan esimerkiksi niin kuin ajan ja tilan järjestämisellä. Että miten nämä oppilaat, minkälaisessa järjestyksessä ne istuu, miten siellä tilassa, minkälaisia tilaan liittyviä sääntöjä on, henkilökohtainen tila, oppilaiden ryhmittelyt ja sitten toisaalta ajankäyttö. Ihan tavallaan niin kuin lähteä kysymään ja kyseenalaistamaan näitä kaikki niin kuin tässä on niin kuin monet tehnytkin just. Sitä, että onko järkevää jakaa nämä oppitunnit 45 minuuttia ja niin edelleen. Mutta sen tunnin sisälläkin ikään kuin katsoa sitä aikaa ja tilaa, koska se todellinen konteksti, just nimenomaan tämä ajan ja tilan, niin tosi konkreettisin ilmentyminen näkyy.
Ja nämä alustavat tulokset, mitä minulla tältä tasolta on esimerkiksi, siellä on tämmöinen niin kuin henkilö, tässä on tämä vanha tilankäyttö ja uusi tilankäyttö kohtaa. Eli oli tilanteita, jossa oppilaat alkaa riitelemään henkilökohtaisesta tilasta, joka on niin kuin sen pulpetin sisällä. Et kun tässä oli erikseen eläinprojektipaikat ja sitten oli nämä normaalipaikat, kun ikään kuin perinteisessä koulussa se oppilailla on se oma tila ja se tuntui olevan heille hyvin tärkeä, niin sitten tuli riitoja, kun joku muu istukin toisella paikalla. Ja nämä on tietysti tavallaan aika banaaleja yksityiskohtia, mutta ikään kuin nostaa esille se, että tässä kun lähdetään toteuttamaan uutta, niin siellä on ikään kuin se uuden toimintajärjestelmän, se tilarakenne, aikarakenne, niin se riitelee sen vanhan kanssa. Ja oppilaat on ikään kuin siinä vanhassa kiinni, ja se vanha on kiinni siinä ikään kuin siinä koko siinä toiminnassa, myös opettajan kautta. Ja sitten pitää muistaa, se opettajan toimintajärjestelmä on se koko koulun taso, että ne muut opettajat, ehkä vanhemmat on, että just niin kuin tiedostaa, että se voi tulla tämmöisiä ristiriitoja, jotka on sitten mahdollisuuksia sitten tämmöiselle kehitykselle, jos niitä lähdetään niin kuin pohtimaan ja yhdessä tulkitsemaan. Ajankäyttöön liittyen, niin kiinnostava havainto on, että tässä tutkivassa oppimisessa tuli hirveä kiire koko ajan. Oppilaalla oli kauhea kiire tehdä ja tunnit ikään kuin veny, kun sitten taas tämmöisestä perinteisestä koulusta tehdyn tutkimuksen mukaan koulu on odottelemista, että ikään kuin muuttaa tämän ajankäytön niin kuin melko totaalisesti, ja tästäkin voi tulla niin kuin riitoja. Ja miten sen järjestää sen ajan käytön sillä tavalla, että oppilailla olisi niin kuin mukava tehdä näitä, ettei olisi koko ajan jatkuva kiire niin kuin tässä projektissa. Ja sitten tähän toiselle tasolle liittyy myös tietoresurssien käyttö. Että just esimerkiksi nämä itsestäänselvyydet, että luokassa on yksi kone ja sitten on se tietokoneen luokka. Eli nämä on tämmöisiä rakenteellisia kysymyksiä, jotka niin kuin vaikuttaa siihen, vaikka nyt, että tietokoneen käyttö on tietoresurssina. Että käydään, jossain vaiheessa käytiin kirjastossa, että siellä oli sitten kirjastosta haettuja kirjoja hyllyssä. Niin kaikki tällaiset, että miten niitä käytetään, niin on niin kuin just nimenomaan tätä tämmöistä ikään kuin piilo-opetussuunnitelmaa. Sitten oppilaiden arviointiin ja kuriin liittyvät kysymykset tai järjestyksen pitoon. Arviointista voi sanoa, että jos oppilaiden osaamista mitataan yksilöllisesti, yksilökeskeisesti kokeilla, ja sitten ikään kuin tutkivassa oppimisessa on ehkä toisenlaiset tavoitteet, niin näihin tulee ristiriita. Ja mikä sit, ja oppilas joutuu ehkä mielensä sisällä niin kuin käsittelemään, että tässä tulee just tämä mielen ja merkityksen välinen ristiriita. Ja sitten tämä niin kuin syvin taso tässä niin kuin näistä häiriöitä on tämmöisiä kolman tason häiriöitä, jotka on niin kuin lähellä sitä itse tehtävän tulkintaa. Mutta mä annan tästä pari esimerkkiä. Tämä on ehkä tämmöinen niin kuin omalaatuisin näistä. Eli ihan tähän tehtävän tulkitsemiseen liittyviä häiriöitä, jotka ikään kuin estää niitä oppilaita niin kuin sit itse tulkitsemasta sitä, mikä on tavallaan siinä toiminnassa sisäisesti. Mutta mä annan tästä esimerkkejä. Eli tämä ensimmäinen on, miksi meidän pitää tehdä käsitekartta. Opettaja tulee Vilma ja Samiran pöydän viereen. Opettaja katsoo heidän tehtäväpaperia ja kysyy, että onko tämä ennakkotietoa vai jo löydettyä, kirjoista löydettyä tietoa. Vilma sanoo, että löydetty. Opettaja katsoo taululle. Hän on antanut ohjeeksi tehdä käsitekarttana tämän tehtävän, mutta oppilaat ei ole tehnyt, vaan he on kirjoittanut sen niin kuin suoraan tavallisena tekstinä siihen paperille. Opettaja sanoo käsitekarttana. Vilma lyö nyrkillä paperi, sanoo ilmasten ehkä turhautumistaan tähän tilanteeseen, mutta ei lähde protestoimaan kuitenkaan tämä opettajan auktoriteettia. Opettaja sanoo, ei voi olla tossa, osoittaa kädellään tehtävää ja paperia, mutta no laittakaa toikin käsitekarttaan, niin tarkoittaa, että oppilainen pitää pyyhkiä tämä, mitä hän on tehnyt, ja sitten opettaja lähtee saman tien, ei jää siihen keskustelemaan, mikä on musta niin kuin olennaista. No pienen tauon jälkeen Vilma sanoo, eli keskelle ilves, ja alkaa jo ikään kuin suunnittelemaan tätä käsitekarttaa ja alkaa kirjoittaa. Tässä voidaan ehkä niin kuin nähdä se, että tässä on ikään kuin opettajan tämmöinen niin kuin ulkoinen näkyvä auktoriteetti, tulee, tehdään asiat tietyllä tavalla, mutta ikään kuin niille ei anneta tässä perusteluja. Ja se myös olennaista, että opettaja ei jää tähän, vaan lähtee saman tien. Ja tämä liittyy siihen kakkostasolle niihin häiriöihin, eli siihen niin kuin jatkuvaan kiireeseen. Että tavallaan kun koulussa on totuttu siihen, että kaikki opiskelee samaa asiaa kerralla, niin sitten kun lähdetään eriyttämään, nämä tutkiva oppimistutkijat Brown ja kumppanit puhuu majoring, ikään kuin erikoistumisesta, että kukin opiskeleekin eri juttuja, opettaa ehkä toisiaan, että ei kaikkien tarvitse opettaa samaa, mutta tämä lisää opettajan sitä
kuormaa. Et varsinkin tässä implementointivaiheessa, kun tämä oli tälle opettajalle ja näille oppilaille uutta, niin, siellä oli jatkuva kiire, jolloin opettajille ei jäänyt aikaa näihin tämmöisiin merkityksenantoprosesseihin, jolloin se näyttäytyi tämmöisen auktoriteettina, että tehkää näin ja sitten opettaja häipyy, jolloin sinne neuvottelulle ei ole varaa. Ja tämä tilanne jatkuu sitten, oppilaat, tämä Vilma lähtee suunnittelemaan tätä karttaa, tässä Samira seuraa sivusta. Vilma sanoo, että ilvekset elävät noin 14-17-vuotiaaksi, taputtaa tehtäväpaperia kädellään. Joo, Samira sanoo, se niin kuin tulee käsitekartaksi, koska niin piti tehdä, ja pyyhkii samalla niitä heidän tekemiä tekstejä. Ja sitten Samira kysyy, että miksi pitää tehdä käsitekartta? Vilma sanoo, en mä tiedä, ope käski. Sitten jatkaa, nyt nisäkkäät pois. Tässä on musta niin kuin kiinnostava, niin kuin mä sanoin, että nämä molemmat niin kuin liittyy tähän niin kuin tehtävän tulkintaan liittyviin häiriöihin. Eli se ikään kuin tehtävän tulkinta, heidän ikään kuin merkityksen rakentaminen häiriintyy tämän ikään kuin opettajan auktoriteetin niin kuin kautta. Eli se ikään kuin se auktoriteetti keskeyttää. Kun on yksi oikea vastaus, niin ei ole tavallaan syytä jäädä pohtimaan sitä. Ja minusta tämä jälkimmäinen esimerkki on vielä kiinnostavampi, että se opettaja auktoriteetti ilmenee piiloisena. Ja tämän niin kuin Vilman kautta. Että nämä Samira ja Vilma on hyvin erilaiset tulkinnat tähän tehtävään. Että Vilmalla tuntuu olevan tämmöinen, että hän noudattaa opettajan ohjeita kirjaimellisesti, eikä kyseenalaista niitä ollenkaan. Ja jopa sitten hänen oman tulkintansa mukaan. Että hän ehkä toteuttaa sitten näitä tehtäviä, eikä sillä lailla kirjaimellisesti, että tehdään se, mitä opettaja on sanonut, eikä se, mitä hän on tarkoittanut, jolloin nämä ikään kuin tämän tehtävänä ulkoiset puolet, niin kuin tiedon löytäminen kirjasta, toteutuu. Että opettaja ei ole ehkä tarpeeksi korostanut sitä niin kuin, ja antanut ihan konkreettisesti tilaa ja aikaa sille merkityksen rakentamiselle ja omalle miettimiselle. Ja sitten sieltä Samira, hän on hyvin vähän osallistuu näihin tilanteisiin, ikään kuin paljon taas Vilman johdolle tuntuu aika paljon olevan niin kuin, mulla on yksi tämmöinen toinen luokka tästä niin kuin, tehtävän tulkitsemiseen liittyvistä häiriöistä, niin kuin, tämmöinen epävarmuus tästä tehtävän tulkitsemisesta, että mitä tässä pitää tehdä, hän usein kysyy Vilmalta, että no mitä, hän ei niin kuin ota sitä vastuuta, mutta mä epäilen, että se johtuu sitten, että hänelle tämä merkityksen rakentaminen ei onnistu ehkä sitä kautta, hän ei oikein ymmärrä, että mistä tässä on niin kuin kyse. Ja sitten niin kuin tässä tilanteessa nähdään, niin sille selitykselle ei ole tilaa, että opettaja käski, nyt tehdään näin. Onko mulla vielä aikaa? Eikö tämä 15 minuuttia taitaa vielä olla? Et jos jätetään keskustelulle 10 minsaa, niin mä ehkä edin tämän toisen esimerkin vielä näyttää. Tuossa kommentoin samalla tuossa Saara Kotkarannan kommenttia tuossa. Niin olen aivan samaa mieltä. Et kysymys nyt ei ole vaan siitä, että niin kun oppilaat ymmärtää se, mitä ollaan tekemässä, vaan myös, että siitä yhdessä neuvotellaan. Et kun he on nyt tehnyt niin näin, niin miksi he on tehnyt, miksi pitäisi käsitekartta tehdä, mitä etuja haittoja siinä on, ja ikään kuin just löytää oppilaiden kanssa yhdessä niitä heille sopivia tapoja tehdä. Eli tavoitehan ei ole tuottaa tietty niin kuin ulkoinen muoto tämä tutkivan oppimisen työtavat tänne, vaan tavoitteena on oppilaiden oppiminen. Et se voi olla, että oppilaat haluukin opiskella perinteisellä tavalla. Miksei sitä voisi sallia? Voidaan niin kuin yhdessä pohtia vähitellen muodostaa aivan uusia kombinaatioita, niin kuin mä puhuin ekspansiivisesta oppimisesta, että häiriöitä ratkaisemalla, luoda jotain uutta pedagogista käytäntöä, mitä ei ole vielä olemassa. Mutta tämä toinen, miten sen kirjoitettaisiin omin sanoin, ja tämäkin on tähän tehtävän tulkitsemiseen liittyvä häiriö. Vilma fokusoi tässä yhdessä kohdassa tutkimuskysymyksiin, hän on ehkä löytänyt ilveksestä vähän irrallisia faktoja, hän plärää näitä papereita, missä on nämä tutkimuskysymykset, hän sanoo, että meidän pitää etsiä näihin kysymyksiin vastaukset tähän, että Samira, mitä? Meidän pitää etsiä tähän vastaus, miten nisäkkäät huolehtivat poikasistaan, miten poikaset saavat ravintoa, meidän pitää etsiä niihin. Ja nyt Samira sanoi, että ai tässä, kun hän on tähän mennessä ollut hyvin passiivinen tässä ja täydentänyt lähinnä, mitä Vilma sanoo, mutta nyt hän yhtäkkiä sattumaan löytää siitä kirjasta hyvin sopivan tähän kohtaan niin kuin tämmöisen pointin ja onnistuu tekemään itselleen hyvin keskeisen kontribuution. Tässä lukee, ilvessä me huolehtii poikasistaan vain vuoden ja opettaa niille saalistustaitoja, jotka vahvistuvat poikasten leikeissä. Mä en ole tätä nonverbaliikkaa tähän kirjannut tarkemmin, mutta Samira hymyilee hyvin leveästi tässä. Vilmakin hymyilee ja näyttää peukkua, samalla sanoo hyvä ja hehe. Miten se kirjoitettaisiin omin sanoin?
Ja tässä on kiinnostava kohta kanssa, että Samiralla hymy hyytyy tässä saman tien. Tässä on hyvin tämmöistä dynamiikkaa tässä. Hän sanoo häh. Miten se voisi kirjoittaa omin sanoin ö? Sitten Samira taas hymyilee. Voit kirjoittaa sen, mitä tuossa lukee, yhden kerran. Eli hän käytännössä ehdottaa, että rikotaan tätä opettajan antamaa sääntöä, että kirjoitetaan omin sanoin ja ehdottaa, että kopioidaan kirjasta. Ja Vilma tuossa läimäyttää kädellään tehtäväpaperia, hyvin vastahakoisesti myöntyy tähän. Ja tässä on taas se neuvottelutilanne, että miten me tehtäisiin tämä tehtävä. Minkälainen mieli tälle tehdään. Ja Samiralla on kielivaikeuksia, hän ei ole kotikieleltään suomi. Ja aina kun ikään kuin lainausmerkeissä muokataan omin sanoin, niin hän vetäytyy siitä tilanteesta. Se on hänelle niin kuin liian haasteellista. Hän on hyvin onnellinen, kun nyt hänen tämä kontribuutio pääsee tässä, niin kuin, hän sitten pääsee lukemaan sen Vilmalle. Tässä on ikään kuin, meinaa käydä niin, että ikään kuin Vilma varastaa tämän sen jutun. Usein se käy just niin, että Vilma kirjoittaa omin sanoin ja keksii sen. Tämä on Samiran juttu, että Samira joutuu usein seuraamaan sivusta. Et miten tämmöisissä tilanteissa, mikä on se tarkoituksenmukainen tapa opiskella, miksi ne kirjoitetaan omin sanoin? Koska nyt tämä Vilma, joka seuraa auktoriteettia tunnollisesti, niin hänelle omin sanoin kirjoittaminen, että muokataan vähän niitä sanoja. On se ikään kuin se opettajan tavoite, että he lähtisivät miettimään näitä asioita tätä myötä, niin ei toteudu tässä. Että taas se ikään kuin merkityksen rakentaminen tässä estyy. Tässä tapauksessa ehkä tämä on kiinnostava, että ikään kuin rikkoo sääntöjä, jotta voi niin kuin muodostaa oman version siitä tehtävästä, joka ehkä kertoo sitten, he ei koe, että se on, tässä tehtävässä neuvottelu on sallittua opettajan kanssa. Ja sitten päästään kohta keskustelemaan. Olen kiinnostunut kuulemaan teidän kysymyksiä, kommentteja tästä käynnissä olevassa tutkimuksessa. Tosin on jo loppu suoralla. Tavoitteena on niin kuin kesällä kirjoittaa tämä artikkeli loppuun. Niin erityisesti ottaessa käyttöön tämmöisiä uusia opetusmenetelmiä, mutta muutenkin, niin kuin nämä tutkimukset 80-luvulta, mitä mä puhun tästä tehtävätulkinnasta, ihan tavallisia, ihan missä tahansa tehtävässä on tärkeää havainnoida oppilaiden tehtävätulkintoja ja tukea heitä tehtävätulkinnoissa. Et ehkä tavallaan tämmöinen tutkimusmetodologian kehittyminen ja videoiden tuominen tähän tutkimukseen, jolla saadaan hyvin tätä niin kuin seurattua sanatarkkaan lause lauseelta, miten ne oppilaat muodostaa sitä merkitystä, jolloin päästään hyvin siihen konkreettiseen niin kuin tilanteeseen merkityksenantoprosessiin kiinni. Ja tämä on mahdollista myös opettajille ihan istumalla siinä oppilaiden vieressä. Mä oon huomannut, että usein opettajat, kun annetaan tämmöisiä tutkivaa oppimisen tehtäviä tai yhteistoiminnallista, niin se opettajalle tauko, opettajan tai oppilaiden tehdä, se voikin olla ihan hyvä, jolloin se vastuu siirtyy. Mutta nämä voisivat olla myös tilanteita, jolloin opettaja voisi mennä seuraamaan puuttumatta tilanteisiin. Mä huomaan, että kun mä itse katson omaa toimintaa tässä, toki siellä on hyviä tilanteita, jos neuvotellaan tehtävästä. Nyt mä korostin vaan näitä ongelmia tässä esityksessä. Mutta se, että opettaja ihan istuu, että ei heti sano, että mitä pitää tehdä. Koska opettaja ei ole tietoinen tavallaan siitä oppilaiden prosessista ja ehkä anna sille tarpeeksi arvoa siinä kaikessa kiireessä. Eli ihan, nyt mä oon tehnyt tätä tutkimuksen avulla, videoiden avulla, mutta sitä voi ihan ilman videotakin tehdä, tai miksei videoimalla. Niin. Tavallaan tehdä semmoisia pieniä tutkimuksia siihen omaan arkeensa. Tai tietokone välitteisesti kun tehdään, niin sehän tarjoaa hyviä mahdollisuuksia, niin kun ne taltioituu ne opiskelijoiden keskustelut. Eli ja mä pyrin tässä tuomaan tämän niin kuin toiminnan teorian kautta esiin, että opetus ja opiskelu eivät tapahdu tyhjiössä, vaan osana konkreettisia systeemisiä ja historian varaa rakentuvia toimintajärjestelmiä. Ja tämä systeeminen tarkoittaa sitä, että ne asiat liittyy toisiinsa. Eli ei ole erillinen arviointi ja erillinen toteutus, vaan kun ne oppilaat tekevät sitä toteutusta, niin heillä on mielessä se arviointi ja se vaikuttaa. Samoin ne resurssit ja tila ja aika, ne kaikki tapahtuu samanaikaisesti. Ne ei ole ikään kuin sellaisia, että katsotaan erikseen kaikkia, vaan katsotaan sitä toimintaprosessia ja miten se tila ja aika toteutuu siinä. Minkälaisia ristiriitoja syntyy vanhan ja uuden välillä tai vanhan ongelmista. Eli vanhan ja uuden toimintakulttuurin kohdatessa syntyy häiriöitä ja katkoksia. Niin kuin mä näytin, nämä periaatteessa nämä esimerkit olivat tämmöisiä häiriöitä ja katkoksia, jotka olisi ollut mahdollisuuksia uuden toiminnan kehittymiselle, mutta jotka ei tässä toteutunut tämä mahdollisuus siihen toiminnan kehittämiseen yhteisesti. Ja opettajan avoin ja piiloinen tiedollinen auktoriteetti, nyt nämä konkreettiset esimerkit, niin on yksi esimerkkejä siitä, mitkä voi estää oppilaiden merkityksen rakentamista ja toiminnan mielen muodostamista. Ja yksi semmoinen ehkä johtopäätös vielä, mitä mä itse miettinyt, että tavallaan tässä on niin kuin, just tässä toiminnan teoriassa, kun kiinnitetään huomiota siihen työn tavoitteeseen, siihen toiminnan kohteeseen, niin se asettaa kyllä kiinnostavasti sen, että mitä tässä oikeastaan tehdään, kun simuloidaan näitä tutkijoiden käytäntöjä. Katsotaanko heidän vaan ulkoiset toiminta, mitä he tekevät, kun tutkijat tekevät tutkimuskysymyksiä, tutkijat lukevat kirjoja, mutta
miksi he tekevät sitä, mitä varten. Eli kopioidaan ikään kuin nämä vaan niin kuin käytännön ulkoiset puitteet, tällainen pinnalliset havainnot siitä tutkimustyöstä. Mutta voitaisiin siirtää sitä toiminnan kohdetta, sitä itse, että tuotetaan yhteisöllisesti uutta tietoa johonkin tarkoitukseen muutakin kuin kokeisiin. Eli tavallaan se toiminnan kohde, niin kuin mä sanoin, että se määräytyy oppilaan ulkopuolelta ja opettajan ulkopuolelta, se on niin kuin historiallisesti annettu. Se on se opetussuunnitelman toteuttaminen tietyllä tavalla. Ja monesti se kilpistyy siihen, niin kuin vaikka varsinkin ulkomailla, niin kuin jos on tämmöisiä high stakes testejä niin kuin siihen testitulokseen. Et se on se varsinainen kohde. Sitä on vaikea muuttaa, mutta esimerkiksi just tutkijoiden kanssa yhteistyöllä on projekteja, joissa on päästään tähän oppimisen kaikkiallisuuteen meidän projektiin, että tehdään vaikka Ylen kanssa uutiset yhdessä, on tämmöisiä projekteja, tai kerätään lähialueen niin kuin se historia, ja sitten se tulee konkreettiseksi tuotokseksi, jota joku käyttää, niin se muuttaa sen toiminnan kohteen. Ja voi olla, että tässä on tämä, ikään kuin tämä merkityksen ja mielenvälinen ristiriita syntyy myös siitä, että ikään kuin ne uudet työtavat niin tavallaan toteutuu sen vanhan kohteen, sen kouluopetussuunnitelman toteuttamisen ja kokeisiin pärjäämisen niin kuin kontekstissa, jolloin se syntyy se ristiriita. Mutta mä lopetan tähän, niin voidaan tästä käydä vielä keskustelua, jos jää aikaa. Olisiko Antille kysymyksiä ja kommentteja? Siinä tuli aika paljon asiaa. Joo, hyvä, tuli nämä lähteet. Haluatko Teemu sanoa jotain? Joo, hyvä esitys. Mielenkiintoisia juttuja tuossa noin. Ja tuossa oli noita häiriöjuttuja, häiriöiden vaikutuksista tutkivaan oppimiseen ja näin. Niin. Jotenkin aina nähnyt tutkivaa oppimista samalla tavalla kuin sinäkin, että tavallaan että se on taito jo sinällään. Että se ei varmasti lähde käyntiin tuosta, niin kuin sanotaan, että tänään meillä on tutkivaa opiskelun mallilla, että niin tästähän tämä lähtee. Vaan se on, kuten tässä viimeisessä kommentissa Marja-Leena Penttinenkin sanoi, että niin monesti just työskentelyn jälkeen opiskelijat hoksaa, että okei, että miksi tehtiin tälle ja tehtiin näin. Eli vaatii varmaan opiskelua, niin sitten tuossa esittelin niitä häiriötekijöitä, niin mitä luulet, että niin olisiko niilläkin yhteyttä sit siihen, että jos niin tutkiva malli olisikin normi työskentelytapa, että häviäisikö niiden vaikutus? Tuo on oikein hyvä kysymys, kiitos vaan. Kiitos vaan. Nyt tämähän on vähän tämmöinen maailmankuvallinenkin kysymys, että niin mä väittäisin niin kuin tämän teoria dialektiikan pohjalta, että ei ne häiriöt mihinkään häviä. Että itse asiassa ne häiriöt on tavallaan tässä niin kuin meidän yhteiskuntajärjestelmässä ja niin kaikessa inhimillisessä olemisessa, ne on tavallaan se kehityksen moottori, jota kautta, ja ne on positiivinen asia myös. Eli ne on ikään kuin mahdolliset, että varmasti niin kuin tulee tilanne ehkä, että tutkiva oppiminen on mainstreamia, mutta että tavallaan siinä tulee näitä sisäisiä häiriöitä. Että tavallaan, ehkä mä tässä yritin korostaakin jotenkin sitä, että se opettaja ajattelee, että nyt hän tuo tämän tutkivan oppimisen ja ikään kuin runnoo sen läpi. Mutta todellisuudessa se on niin kuin, että se todellisuus on monimuotoinen. Että ei se, niin kuin, se on pinnallinen havainto ehkä, että nyt tässä on tämä tutkiva oppiminen. Että toki se toimintajärjestelmä voi olla erilainen, mutta siellä tulee sitten uudenlaiset häiriöt. Ja ne häiriöt nimenomaan niin kuin kuvastaa näiden niin kuin opiskelijoiden tarpeita, eri tahojen tarpeita ja niiden niin kuin ristiriitoja kohtaamista. Että aina niin kuin, tavallaan ikään kuin, esimerkiksi Anna Rainion väitöskirja tuli just vastikään, niin hän puhuu siitä tavallaan oppilaiden toimijuuden ja sitten tavallaan opettajan kontrollin välillä on aina ristiriita, joka, että se ei, niin kuin sit ei olemassa ratkaisua, joka hävittää sen, mutta sen kanssa aina joudutaan elää ja niin kuin löytää se uusi ratkaisu siihen lokaaliin kontekstiin. Engström puhuu tavallaan niin kuin käyttöarvon ja markkina-arvon välisestä ristiriidasta. Eli tavallaan, että se on tässä kapitalistisessa yhteiskuntajärjestelmässä, että kun tavallaan koulun tehtävän samanaikaisesti antaa oppilaille heidän elämässä tarvitsemiaan tietoja ja taitoja, mutta samanaikaisesti valmistaa heitä, lisätä heidän markkina-arvoaan työelämässä. Ja nämä kaksi on ristiriitaisia. Eli tavallaan näin, kun nämä ristiriidat menee sen koulukontekstin ulkopuolelle koko tähän yhteiskuntasysteemiin. Ei tämä niin kuin taloussysteemikään niin kuin ratkea, vaikka mentäisiin minkälaiseen uuteen talousjärjestelmään, niin sitten se saa vain erilaisen muodon. Eli nämä ristiriidat ei häviä, jos tämä voisi olla tällainen vastaus.
Mutta on erilaisia sitten erilaisissa tilanteissa. Hyvä, kiitos.